Hei, mä oon Nelli ja tää kanava on Varjosta valoon. Ja tällä kertaa mä teen tämmöisen pikatulkinnan näillä Kalevala Ukonpakka tarotkorteilla. Ja tosiaankin tämä liittyy rakkauteen. Ja ota se mikä resonoi, että jos voi olla, että tämä on sulle tämä viesti, tai voi olla, että ei ole sulle tämä viesti. Tai sitten se on väärä aika. Ja aina muista se, että mikä sun oma elämä sopii, niin se on se oikea, että ei mitään kannata orjallisesti noudattavaa. Se sun sydämen juttu on tärkeä. Okei, sieltä heti tippui tuommoinen. Tuonelan tyttö. Ja otan sitten tästä muutaman kortin ja katsotaan sitten minkälainen tarina niistä alkaa tulemaan. Tuo pomppas saman tien. Jaha, tuo halusi tulla. Tämmönen ahti. Ja heti on kyllä aika voimakkaita kortteja, no 2 ensimmäistä. Otetaan semmonen 50 korttia noin. Jaha, sieltä tuli Jatunin tarha. Joo, ei oteta montaa korttia kerralla, kun otetaan 1 kortti aina kerralla. Jaha, sieltä tuli maailmanpuu. Ja otetaanpas vielä sitten. Vielä joku. Tuo oli tyhjä kortti, se on semmonen kaiu. Varakortti, se ei ole mitään. Ehkä vielä joku kortti olisi tulisi täältä. Katsotaan, haluaako tulla. Jaha. Nyt meinaa olla, että ei enää halua tulla. Se voi olla, että se on sitten siinä tämä homma. Että ei oteta enempää, jos ei meinaa väkisellä yritetä ottaa. Okei. No niin. Elikkä täällä on tämmönen Tuonelan tyttö. Se tarkoittaa, että joku on mennyt ihan uusiksi. Täys kuolema. Joku on mennyt ihan päinvastoin tai joku ajatus tai sä oot jonkun asian varaan laskenutkin, niin se ei ole ollutkaan niin. Eli joku vähän viety pohja pois vähän ja tavallaan semmonen, sä oot yksin lähtenyt soutamaan tuota sun elämän merta. Voinut joku rakkaussuhde päättyä tai jotakin vastaavaa. Että asiat onkin ollut jotenkin päinvastoin. Sä oot joutunut katsoonkin niin sanottua kuolemaa silmästä silmään tai jotakin eroa tai muuta, joka on tullut vähän yhtäkkisesti jotenkin puun takkaa. Jotenkin yhtäkkiä sun tietoisuus on noussutkin niin nopeasti, että sulla on tullut niin kuin se olisi ollut tavallaan jotenkin elävänä kuollut tai jotakin vastaavaa semmoinen olo. Että joku hyvin voimakas tapahtuma on järisyttänyt sua. Vähän jotakin draamakin voi olla. Ja sä oot lähtenyt tuonne katselemaan semmoiselle vesille, että sua vähän pelottaakin, kun se on niin tummaa. Mutta sitten täällä on mahdollisesti tullut joku uusi ihmissuhde, joka onkin ollut tämmöinen ahti. Tämmöinen hyvin rakastava, maskuliininen, voimakas. Semmoinen, jolla on tunteet ja järki kohillaan, joka pystyy myös laittamaan teoksi ne, mitä hän sanoo. Hän ei ainoastaan vain suunnittele, vaan hän myös tekee asioita. Hän on hyvin suojeleva ja tämmöinen. Se voi olla myös sinussa itse herännyt tämmöinen voima, tai sitten se voi olla joku ihminen, joka on tullut yhtäkkiä sun elämään. Se on voinut esimerkiksi aiheuttaa tietyllä lailla, että sinulta tehdä eroa, että sä oot huomannutkin, että joku on ollutkin semmoinen, tai sä oot aikaisemmin huomannut, niin se on yhtäkkiä saapunutkin sun elämään. Niin se on sitten tullut entisestä joku ero tai jotakin vastaavaa. Että siinä on voinut olla hyvin voimakkaita eroa ja rakastumisia ja muuta tämmöistä voimakasta energiaa näissä sun päivissä tässä tai viikoissa. Ja jotakin vanhoja asioita on voinut tulla sun elämään myös tai jotakin uusia, jotka onkin yhtäkkiä tullutkin sulle tosi tärkeäksi ja sä ootkin jotenkin ihastunut tai rakastunut tai löytänytkin jonkin aivan uudenlaisen voiman sussa itsessä ja mennyt tavallaan kaikki uusiksi. Että on ollut sekä pelkoa että rakkautta, että hyvin semmoisia voimakkaita tunteita. Se Jatunin tarha tuntuu, että kaikki asiat loksahtaakin paikalleen. Tai sä näetkin selvemmin sun elämän niin kuin suuntaviivat ja se, tai mitä sun elämässä on niin kuin tähän asti tapahtunut. Ja sä näet jotenkin sen tulevaisuuteenkin ehkä jo mahdollisesti
että yhtäkkiä sulla loksahtaakin asiat paikalle ja sun niin kuin näkökentässä sä näet jonkinlaisena karttaa sun elämää, että miksi se meni asiat näin. Tai ne on voinut olla niitä vanhoja asioita, jotka sä oot nähnyt, että ei, itse mä oon tehnyt näin ja sen takia. Että semmoista, semmoista hyvin tietoista energiaa, semmoista tiedostamista asioiden. Tai jotkut asiat onkin justissa mennyt päinvastoin loksahtanut paikalle, että hyvä muuttunut pahaksi ja paha hyväksi tai päinvastoin. Eikä semmoisia, mutta sä näet asioita nyt paljon selkeämmin asioita ja se vähän hämmentääkin sua. Ja maailmanpuu, sulta tavallaan lyödään uusiksi asioita ja sun vanhoja uskomuksia lyödään uusiksi. Semmoisia risuja katkaistaan sun tästä puusta tavallaan, jotka on estänyt tuosta näkymästä Sä tavallaan nouset semmoisesta kuilusta ylös tuonne maan pinnalle ja sä näetkin selkeämmin asioita ja ne vanhat uskomukset, jotka on rajoittanut tai semmoiset jotkut moraaliset uskomukset tai muuta joutuu lyömään uusiksi. Ja asioita, jotka on ollut sulla siellä vähän semmoisia ohdakkeita tai vanhoja traumaita ja muuta, niin ne lakastaan pois sun elämästä, katkaistaan oksat, niin että sä näet selkeämmin asiat ja se aurinko pääsee paistamaan sun elämässä. Eli tämmöisiä tosi voimakkaita energioita on nyt tässä sun elämässä ollut. Ihan täys kuolema ja jollekin asialle ja jonkun taas täydellinen syttyminen, jonkun ihanan syttyminen ja asioiden selkeä näkeminen ja asioiden loksahtelu paikalle ja semmoinen. Ja sitten tämmöisten vanhojen hankalien uskomusten vieminen pois sun elämästä ja irtipäästäminen niin, että sä näet asiat paljon selkeämmin ja sillä tavalla, että hyvin voimakkaita energioita ei auta muuta kuin pysyä ihan maadottuneena jalat maassa ja nämä asiat selvenee kyllä ja kuunnella sydämen ääntä, että ei sulle oikeastaan vaihtoehto, että se voima, mikä sut ohjaa tänne kehityksen teille, niin se voima kyllä kannattelee sua sitten asioiden läpi ja sun täytyy vaan luottaa. Ainut asia on, että luota asioiden, ne järjestyy. Olet nyt niin voimakkaassa ohjauksessa tässä elämässä, että se mitä tapahtuu, niin se on tarkoitettu se elämä ja se, mitä ei voi viedä sulta pois tavallaan sitä, mikä on elämään tarkoitettu ja se vaan tulee väistämättä sun eteen. Että näin se vaan on, että meillä on se sielun tehtävä ja nyt hyvin paljon sinne pusketaan sinne sun sielun tehtävä ja hyvin voimakkaat henkiset energiat on tässä maailmassa ja semmoiset kollektiivisetkin energiat, että ei enää katso sokiasti asioita, vaan meidät pannaan näkemään asioita niiden todellinen laita. Semmoinen oli tähän rakkauteen, että se mikä on rakkautta oikeasti ja pyhää, niin siinä ei ole mitään väärää. Rakkaus on aina Jumalasta ja universumista ja sen on tarkoitus tukea mitä sitä korkeinta, parasta ja korkeinta meidän totuutta, mitä missä on, niin se on silloin pyhää ja se on meille tarkoitettu. Ja älkäämme lähtekö sitä pakoon, että kyllä sä sydämessä tunnet, onko siinä semmoinen pyhä vipa ja onko se sulle tarkoitettu. Kuuntele sun kehoa ja uskalla lähteä muutokseen. Se tuo sulle jotakin hyvää. Uskalla kuolla ja syntyä uudelleen. Semmoinen rakkausviesti tänä päivänä. Toivottavasti tästä oli iloa tai apua. Kiitos, kiitos, kiitos.